miehet toinen erä matkaan ja sitten hetken kuluttua nähdään, ketkä tänään finaalissa juoksee. Siellä mennään tasaisesti. Elias Aalto aloittaa hyvin Seppo Varjanan joukkueessa ja takasuoralla mennään. Viipurin urheilijat siellä myös kovasti ja JK-joukkue. Tasainen erä on tämä ja kolmelle on siis se suora jatkopaikka. Viipurin urheilijat punainen paita päällä tulee hyvin Huuskola. Tuo joukkuetta siitä ja sitten vaihtaa kärjessä Kristian Pankkurina näyttää, että Viipurin urheilijat vie suoran jatkopaikan. Ja sitten Ikallisen urheilijat tulee myös jatkopaikalle. Haapala tuo siitä joukkueensa. Ja Sippo Varjanen.